Tervetuloa vaan kaikille aikaisille tulijoille, niin odotellaan tässä vielä ehkä tuohon minuuttia yli ja aloitellaan sitten. Joo, nyt vielä tulee porukkaa linjoille mukavasti tuolla. No niin, kello on 2, mutta odotellaan vielä pieni hetki. Tuo näyttää tuo osallistujien määrä kasvavan, jos meillä tuossa minuutti odotellaan ja aloitellaan sitten. No niin, eiköhän me nyt aloitella minuutin yli. Eli hyvää iltapäivää kaikille ja tervetuloa Etteplanin hiilijalanjälkivebinaariin. Mun nimi on Saija Vatanen ja mä vedän tällä Etteplanilla yksikköä ja me tehdään muun muassa päästölaskentaa, elinkaariarviointia ja jätehuoltoon liittyviä asiantuntijapalveluita ja tuetaan yrityksiä ja organisaatioita vastuullisuusraportoinnissa ja muissa vastuullisuuteen liittyvissä teemoissa. Mutta tänään siis aiheena on hiilijalanjälkilaskenta ja hiilijalanjälkiprojektin tehokas läpivienti. Ja tässä webinaarissa me käsitellään hiilijalanjälkilaskentaa sekä organisaation että tuotteen näkökulmista. Asiantuntijana meillä on Kari Nieminen ja Lassi Leinonen ja he kertovat kohta, mitä se hiilijalanjälkilaskenta vaatii yrityksiltä. Tulette saamaan erilaisia käytännön vinkkejä siihen, että mitä tietoa tarvitaan ja miten sitä tiedonkeruuprosessista saadaan tehokas ja miten voimme tukea koko laskentaprosessin tai koko sen hiilijalanjälkiprojektin ajan ihan sieltä lähtötilanteen kartoituksesta tulosten hyödyntämiseen. Ja ennen kuin päästetään Kari ja Lassi ääneen, niin pari käytännön juttua tähän alkuun. Eli teidän mikit on mykistetty ja kamerat suljettu, mutta kysymyksiä voitte kirjoittaa tuonne webinaarin Q&A-osioon ihan milloin tahansa esitysten aikana. Ja vastaillaan niihin sitten esitysten jälkeen, jos aikataulu sen sallii. Ja webinaari tallennetaan ja tallenne lähetetään ilmoittautuneille jälkikäteen. Mutta annetaan nyt ekana puheenvuoro Karille. Olepa hyvä ja pieni esittäytyminen sinne alkuun. Tervehdys kaikille ja mä oon tosiaan Niemisen Kari, toimin projektipäällikkönä tuossa meidän vastuullisuusyksikössä ja tehdään tosiaan näitä organisaatiohiilijalanjälkilaskentoja ja sitten erilaisia muita vastuullisuuteen liittyviä avustuksia, muun muassa datan raportoinnin, erilaisten analyysien sun muiden kanssa ja myös sitten näitä erilaisia hiilijalanjäljen vähennystoimenpiteitä, tiekarttoja, SPTI, työn apua ynnä muuta tarjotaan sitten meidän yksikössä. Mä puhun tänään nyt tästä organisaation hiilijalanjälkilaskelmasta ja keskitytään tänään vähän enemmän datapainotteisesti, eli nimenomaan siihen, että mitä tietoa siellä tarvitaan, minkälainen se paletti on, mitä pitäisi pystyä pitämään hallussa ja kuinka sitä voitaisiin sitten niin sanotusti teidän päässä helpottaa sitä tiedonkeruuta ja muuta. Minkälaisia asioita ja helpottavia tekijöitä siihen on olemassa.
Mutta hyvä, lähdetään liikkeelle ja tosiaan tuonne Q&A-puolelle voi heittää kysymyksiä. Jos tulee, niin sitten tämän esityksen lopuksi vastaillaan niihin sitten vielä ennen kuin päästetään sitten Lassi ääneen sen jälkeen. Yes. Mutta ihan lyhykäisyydessään yleisesti ottaen tuosta organisaation hiilijalanjälkilaskennasta, eli GHG-protokoll on se yleisimmin käytetty standardi, mitä siellä käytetään, niin puhutaan nyt enemmän niin kuin sen näkökulmasta tässä. Ja GHG-protokollhan käsittää käytännössä 3 eri päästöluokkaa, eli Scope 1 ja 2, jotka on niitä omia päästöjä. Scope 1 kattaa sitä omaa polttoaineen käyttöä, tuotantoprosesseja ja muita. Ja sitten Scope 2 on ne epäsuorat energiapäästöt, eli ostettu sähkö, ostettu lämpö, ostettu jäähdytys, höyry, näin poispäin. Ja sitten se iso kategoria Scope 3, mistä ne päästöt yleensä muodostuu, kun täyslaskenta tehdään, niin on sitten taas se arvoketju, eli nämä muut epäsuorat päästöt. Siellä on tämä toimitusketjut, työmatkat, jätteet, myytyjen tuotteiden loppukäsittelyt kautta niiden elinkaaren energiankulutukset sun muut, mitä sillä puolella lasketaan. Ja mikä tätä laskentaa yleisesti ottaen käytetään, on tietysti lakisääteiset raportoinnit, eli CSRD-taksonomia, Scope 1, 2 ja 3 on nyt EU-alueella pakollisia suurimmille yrityksille jo näiden CSRD-raportointistandardien myötä. Sitten tietysti sidosryhmistä tulee painetta, eli sijoittajat, rahoittajat puolella, niin tulee enemmän ja enemmän tämmöisiä ESG-kriteereitä näihin rahoituspäätöksiin, sijoituspäätöksiin, ja useampi eri sijoittaja kautta sijoittava taho, rahasto, pääomasijoittaja sun muut etsii niin sanotusti kestäviä kohteita niissä päätöksissään nykypäivänä. Asiakkaalta tulee painetta, eli toimitusketjun päästöjen selvittämistä halutaan tehdä enemmän ja enemmän. Omasta toimitusketjusta myös siellä kuluttajapuolella tulee sitten painetta siihen, että halutaan nostaa siltä tekijältä, joka toimii kestävällä tavalla. Ja sitten tietysti työntekijät enemmän ja enemmän ruvennut arvostaa myöskin sitä oman työnantajan vastuullisuutta. Liiketoimintahyötyä sitten taas on se, että lähestulkoon aina, kun tämä laskenta tehdään, niin sieltä löydetään myös jotain kustannussäästön paikkoja. Eli sieltä ihan aidosti se ei ole pelkkää sitä, että laskenta tehdään laskennan takia, vaan se yleensä antaa uuden perspektiivin siihen omaan dataan ja siihen omaan yrityksen pyörittämiseen tai sen organisaation arjen pyörittämiseen, että missä meillä päästöt muodostuu, niin myös löydetään uusia lukuja, mistä voitaisiin myös kulujen puolella säästää samalla ympäristöä vähemmän kuormittaen. Sitten tietysti kilpailuetu ja riskien hallinta, että pystytään ennakoimaan näitä tulevia ja jatkuvasti muuttuvia sääntelymuutoksia. Ja innovaatio on tosi iso juttu, eli näiden tavallaan vihreiden siirtymien tai vihreän siirtymän ja näiden eri lainsäädäntöjen mukana on tullut myös tosi paljon innovaatio, uusia liiketoimintamahdollisuuksia. Ja tosiaan isoimmat haasteet, mitä tulee, on asioita, mihin tänään nimenomaan keskitytään, eli data ja tiedonkeruu. Ja perinteisesti noin 80% koko laskennan ajasta menee siihen itse tiedonkeruuseen, sen datan metsästämiseen. Se johtuu siitä, että ne on yleensä tosi hajallaan, eli niitä ollaan eri järjestelmistä, mistä haetaan erilaista, on myös paljon paperista versioa vieläkin nykypäivänä, ja hyvin eri formaateissa, eli Excelit, PDF, paperista laskut, kyselyt ynnä muut, ja se datan kasaan saattaminen siihen muotoon, että se saadaan laskettua, on yleensä se aikaa vievä prosessi. Sitten on tietysti hyvin puutteellista tietoa, että kaikkea ei saada, joudutaan vähän miettimään, että kuinka me tämä sitten lasketaan, joudutaan ehkä arvioimaan niitä tiettyjä asioita tai käyttää jotain alan keskiarvoja sun muita, niin se iso kuorma tavallaan tulee siitä jo, että saadaan se data kasaan, mitä ruvetaan laskemaan. Ja suurimmat haasteet tuolla Scope 3-kategoriassa on tietysti ne toimittajat, että niiltä ei välttämättä vielä saada niitä päästöjä tai sitten ei haluta jakaa niitä kaikkia tietoja ja joudutaan sitten luottaa niin kuin monessa kohtaa semmoisiin arvioihin tai sitten siihen omaan dataan, mitä itse ollaan kerätty, mutta se ei välttämättä kata kaikkea ja ei kannata tietysti ihan täyttä kuvaa siitä omasta päästöstä. Sitten kuljetukset on toinen tosi iso homma, se on monimuotoisempaa dataa, mitä tarvitaan, että kuljetuksia pystytään laskemaan, ja sitten siitäkin voi olla vaikea saada sitä dataa, koska ei välttämättä tiedetä sitä koko reittiä tai kuinka se tavara on kulkenut joko teiltä asiakkaalle tai ostoissa sitten taas sieltä toimittajalta teille.
Paljon joudutaan tosiaan käyttämään niitä estimointeja eli arviointeja siellä, että saadaan laskennat tehtyä. Ja tähän meidän ei tarvitse sen syvemmälle mennä, mutta ihan semmoisena niin kuin perspektiivinä, niin tässä on niin sanotusti organisaation hiilijalanjälki laskennan datachartti. Eli tämä kuvaa sitä, että täällä on hyvin pitkälti katsottuna se, että mitä kaikkea dataa tarvitaan, että laskelma pystytään suorittamaan niin sanotusti joko minimitasolla tai optimaalisella tasolla. Että minkä tyyppistä dataa tarvitaan, sehän on laaja, eli ei puhuta mistään ihan pienestä, että pikkusen tietoa ja se on siinä, vaan se, että se lähtötietojen määrä on jo laaja, mistä sitten laskelmaa pystytään tekemään. Sitten vähän datan laadusta ja saatavuudesta yleisesti ottaen, eli data yleensä jaotellaan näissä laskelmissa 3 eri kategoriaa, primääri, sekundääri ja estimoitu data. Ja nämä olisi myös hyvä dokumentoida, että millä tasolla sitten oma laskelma on tehty, että kuinka paljon siitä on sitä primääritietoa, kuinka paljon sekundääritietoa ja kuinka paljon estimoitua. Se puoli on se, että on yleisesti ottaa se tarkin tieto, se on helppo laskea ja yleensä kaikki positiivisia vaikutustuloksia. Onkin poikkeuksiakin on, jos ollaan tehty aikaisemmin estimaatioita hyvin pieleen menneillä luvuilla ja sitten saadaankin primääridataa, niin voi tulla poikkeuksiakin näissä tapauksissa, mutta yleisesti ottaen, jos noudatetaan hyviä laskentatapoja ja estimoinnissa pitäisi käyttää niin sanotusti tämmöistä worst case-scenario-periaatetta, niin silloin kyllä primääridatalla saadaan aina niin kuin parhaat tulokset aikaiseksi sen yrityksen laskennassa. Haasteita siinä on se, että se on aina vähän työlämpi kerätä ja sitä ei aina ole saatavilla. Mutta se on se, mikä kannattaa aina pyrkiä niin paljon kuin mahdollista. Sitten hyvänä kakkosena tulee sekundääridata, eli se on yleensä jo helpommin kerättävää, sitä yleensä jo automaattisesti jonkun verran kerätäänkin yrityksissä. Sillä saadaan jo kohtuullisen kattavat laskelmat aikaan, mutta tietysti tarkkuus pikkusen laskee primääridataan nähden yleisesti ottaen. Ja joudutaan jonkun verran estimointia sekoittaa siihen, koska välttämättä sitä kaikkea tietoa ei ole saatavilla, mitä niin kuin hyvään tarkkaan laskelmaan tarvittaisiin. Ja sitten se viimeinen vaihtoehto, mitä käytetään joka tapauksessa yllättävänkin paljon, niin on tämä estimointi, eli korvataan niitä puuttuvia tietoja jollain arvioinneilla tai alan keskiarvoilla tai maan keskiarvoilla tai muilla vastaavilla luvuilla. Ja se on hyvä puoli siinä, että se ei yleensä sitä tiedonkerua vaadi niin paljon, eli sillä saadaan sitten nopeammin tehtyä tai saadaan täytettyä myöskin ne aukot, että saadaan se mahdollisimman kattava laskelma, mutta tietysti se tarkkuus ei ole sitten lähellekään sitä luokkaan kuin primääri- tai sekundääridatalla. Ja myös tulos on useimmiten sitten vähän negatiivisempi kuin mitä sitten noilla 2 muulla versiolla. Ja se, että jos sitä estimointia on hirveän paljon jouduttu käyttämään laskennassa, niin se ei anna kauhean uskottavaa kuvaa välttämättä siitä että ilmoitetaan vaan, että laskemme hiilijälkituloksen, mutta 90% on estimoitua, niin se ei ole sillään kauhean uskottava laskenta siinä tapauksessa. Käydään vähän läpi näitä ihan konkreettisia haasteellisimpia kategorioita, niiden niin kuin datan keruuta haasteita, miten sitä dataa voi jalostaa sun muuta, niin keskitytään tähän nyt hetken aikaa seuraavaksi. Eli ihan ykkösenä otetaan tämä Scope 3, tämä ostetut tuotteet, palvelut kategoria. Ja mikä siinä on haastavaa, se on yleisesti ottaen suurin kategoria, eli 60-90% useimmiten niistä yrityksen päästöistä tulee tästä yhdestä kategoriasta. Ja data tulee arvoketjusta, se on yleensä monimutkaista, hyvin laajaa dataa, niitä voi olla satoja tuhansia laskettavia rivejä. Et tietyillä aloilla ne on aina todella mittavia ne datapaketit, mitä sitten lasketaan niissä tapauksissa. Esimerkkinä ihan se, että jos ajatellaan, että pienempi yritys ostaa 50 000 tuotetta tai raaka-ainetta, 50 000 tilausta 200 eri toimittajalta, niin keskimäärin noin 5% ostosta saadaan primääridatana, pystytään saamaan. Jos tuotetaan kyselyitä, millä koitetaan hankkia sitä parempaa tietoa, niin ehkä 15-25% vastaa kyselyihin, ja loput sitten lasketaan yleensä sillä omalla datalla tai sitten niillä estimaateilla. Ja miten sitä dataa voi ja kannattaa jalostaa, niin ihan ensimmäinen, mikä on helpottava tekijä kaikkia tuleviakin laskentavuosia ajattelen, on se ryhmittely. Eli kun siellä monesti on, jos ajatellaan vaikka terästehdasta tai jonkun terästuotteen valmistajaa, niin niitä terästuotteita voi olla satoja.
mutta sitten loppujen lopuksi laskentaa ajatellen suurin osa niistä, jos on saman kategorian perästä, niin ne kannattaa kategorisoida tietyllä tapaa se omassa takaa oleva ostodata tai myyntidata. Sama juttu näissä muissa materiaaleissa, muissa palveluissa myöskin, että kategorisoida niitä niin kuin mahdollisimman pitkälti ajatellen sitä omaa laskentaa, että jos on samantyyppisiä tuotteita, hyvin samankaltaisia tuotteita, niin kategorisoidaan ne, jolloin sitten voidaan pivotoida, ryhmitellä ne semmoisiksi selkeämmiksi paketeiksi, helpompi hallita, helpompi laskea jatkossa. Ja ehdottomasti kannattaa pyrkiä keräämään sitä massadataa, vieläkin tosi usein datassa puuttuu se, että siellä saattaa olla niin kuin euromäärät, mutta europohjainen laskenta ei ole lähellekään niin tarkka kuin massapohjainen laskenta, eli sen takia aina sitä massaa kannattaa pyrkiä keräämään, että kuinka paljon kiloissa on ostettu mitäkin tavaraa. Primääridataa voidaan sitten hankkia sitten niiden kyselyiden LCA-laskelmien kautta, eli ihan tämmöistä toimittajakyselyä, toimittajahallintaa, pitää omaa toimittajarekisteriä niistä asioista, että tietää vähän, että minkälaisia päästötietoja on saatavilta keltäkin toimittajalta, ja sitten voi myös oman päästötilanteen tai päästötavoitteiden mukaisesti valikoida niitä toimittajia, kun itsellä on sitä tietoa hallussa. Tärkeitä tietoja, mitä tarvitaan, on tietysti mistä tuote tullut, eli myyjä, tai asiakas, jos puhutaan siitä, että mistä lähtenyt, mikä tuote kyseessä, mitä materiaalia, määrää, hintaa, näin poispäin. Ja sitten seuraavaksi käsitellään toista kategoriaa niitä ajatellen, niin myös tässä ostomyyntidatassa olisi hyvä olla sitä kuljetuksen reittiä, kuljetuksen laatua seurata jo itsekin. Siinä niin kuin koko ajan, kun sitä dataa käsitellään, kun liiketoimintaa harjoitetaan. Muita työkaluja, mitä tässä sitten on, niin nämä toimittajakyselyt ja toimittajatietojen hallinta, eli kerätään sitä toimittajatietoa kyselyiden kautta, koitetaan hallita sitä jonkunnäköisellä rekisterillä sitten, että pysytään kärryllä, missä se on, tai mitä kukakin pystyy toimittamaan, mitä tietoa. Sitten valmiit tietokannat, niitä voidaan käyttää näissä estimoinneissa, eli toimialakohtaiset rekisterit, niitä voidaan käyttää estimaatteja näitä varten, että haetaan sieltä sitten niitä keskiarvoja kautta yleisesti ottaen minkälaisia, vaikka jos puhutaan taas metallialasta, niin hitsauskaasujen vuotoprosentteja sun muita saadaan paljon tämmöisistä erilaista toimialakohtaisista lukemista. Mutta sitten on myös tämmöisiä tietojärjestelmiä olemassa, Suomessakin muutamia toimittajia, jotka pystyy tekemään tänne ostojärjestelmiin, kytkeä teidän niin kuin ERPin väliin. Järjestelmä, joka kerää sitä tietoa niistä ostoista jo muutenkin, ja niissä monesti on nykyään jo ympättynä sitä päästödataa, eli tavallaan kun te ostatte jotain tuotteita, niin isosta osasta niistä voi olla saatavilla valmiiksi se niiden tuotteiden päästö. Seuraava haasteellinen kategoria on sitten ylä- ja alavirran kuljetukset. Ja se, mikä niistä tekee haasteellista, on taas se, että tieto on yleensä tosi sirpaleista, eli se voidaan joutua keräämään monesta eri kohteesta. Ei välttämättä ole tiedossa kuin pelkkä lähtöpaikka tai se oma toimipiste tai asiakkaan nimi, mutta ei välttämättä sen osoitetta niissä omissa järjestelmissä. Ja siellä joudutaan usein estimoimaan tosi paljon. Tiedon tarve on vielä astetta laajempi kuin mitä tuossa ostetuissa tuotteissa on. Eli sen lisäksi, että pitäisi tietää se, että paljonko sitä tuotetta on se määrä, niin pitäisi tietää myös se reitti, miten se on kuljetettu, mikä se lastausaste sillä kuljetuksella on, että saadaan luotettava hyvä laskelma aikaiseksi. Siellä on se hyvä puoli, että siellä primääritietoa saadaan kuitenkin kohtuu hyvin jo nykypäivänä, eli DHL, DSV, UPS ja muut vastaavat, niin niiltä on raportit saatavilla, missä on sitten päästöt jo laskettu valmiiksi. Niin se helpottaa kummasti, mutta sitten yleensä se loppuosa tuottaakin sitten paljon tuskaa, kun ruvetaan niitä reittejä selvittämään ja muuta. Ja dataa, mitä kannattaa jalostaa, tai miten sitä kannattaa jalostaa, niin kannattaa priorisoida niitä laskentamenetelmiä, että jos saatavilla tai jos ne on omia kuljetuksia, mitä itse tiedetään, niin polttoaineperusteista, eli polttoainekulutusta, sillä saadaan tarkin laskelma aikaiseksi. Jos ei sitä tietoa ole saatavilla, niin ne kuljetusten etäisyydet on hyvä tietää, mutta sitten kolmantena vaihtoehtona, jos ei tiedetä, niin europohjaisestikin voidaan laskea, mutta taas kerran laskenta ei ole silloin läheskään niin tarkka, se on aika isolla heitolla se, että jos laitetaan vaan, että me ollaan kuljetusfirmoille maksettu tänä vuonna yhteensä 25 000, ja sillä pohjalla lasketaan tämmöisellä euromääräisellä kertoimella, niin se ei ole kauhean tarkka laskelma verrattuna siihen, että mitä saataisiin sille, kun tiedettäisiin ne reitit. Mutta tosiaan, miten dataa kannattaa jalostaa myöskin, niin
kerätä niitä reittejä, jos sinne ostomyyntidataan, eli jos te pidätte jotain tai saatte jostain järjestelmästä Excelin, niin koittakaa ympätä sinne sitä asiakkaan ja teidän välistä reittiä, sitä etäisyyttä, niitä tyypillisiä kuljetusmuotoja, eli jos se yleensä vaikka Etelä-Amerikkaan lentoreitteinä, jolloin se on helppo sinne ympätä sitten, että okei, kuljetus lähimpään tai kuljetuskentälle, mistä se lähtee, lentomatka ja kuljetus sinne maaliin niin sanotusti sieltä määränpää lentokentältä. Mutta tärkeitä tietoja, mitä on, niin on tietysti se määrä, reitti, kuljetusmuoto, lastausaste ja käyttövoima mielellään, jos on mahdollista. Eli jos puhutaan tämmöistä pienemmistä kuljetuksista, onko se bensapakettiauto vai dieseli vai sähkö, niin silloin jo iso ero siinä päästölaskennassa. Sitten käytännön työkaluja, mitä voi käyttää näissä reittilaskelmissa, niin maat nyt yleisesti ottaen Google Mapsilta saa hyvin reitit aikaiseksi. Merireittejä pystyy katsoa distances.orgista. Ilmareittejä saa Airbounce-kalkulaattorilla, muistakaa vaan muuttaa kilometreiksi, koska se katsoo maileina ne. Ja raideliikennettä esimerkiksi Suomen osalta saa Julia-datasta sitten näitä raidetilastoja aikaiseksi. Sitten on tietysti mahdollista integroida, varsinkin jos teillä on pikkusenkin, olette isompi toimija, niin painetta voi antaa myös sinne logistiikkakumppanille, että saa API-yhteyttä suoraan sinne omaan järjestelmään, jolloin se tiedonkeruu automatisoituu tavallaan niistä kuljetuksista, että ne reitit tulee teille, kun te myytte tuotteen, niin se tulee sitten heidän järjestelmästä se kuljetusmuoto ja reitti teille päin. Ja sitten on tietysti toimittaa kyselyt, erilaiset kyselyt sitten esimerkiksi niille, keltä te tilaatte, minkä tyyppisiä ne kuljetukset on teille ollut ja näin poispäin, niin pystytte sitten taas sitä omaa dataa jalostamaan. Sitten kolmas vähän haasteellinen kategoria on nämä liikematkat, työmatkat, eli ne on yleensä sellaista dataa, mistä ei ole tai mitä ei ole välttämättä saatavilla, eli niitä ei yleensä kerätä automaattisesti teidän työntekijöiden työmatkamuotoja, että kuinka ne kulkee töihin yleisesti ottaen, tai sitten sen tarkemmalla tasolla sitä, että jos on ostettu lentoja liikematkoihin, että mikä se reitti on ollut, mikä reitin pituus, mikä muoto sillä on ollut sillä lennolla, että onko se ollut jo valmiiksi hiilijalanjälki hyvitetty tai muuta. Niin näissä useimmiten käytetään sitten hyvin paljon kyselyitä, eli tehdään työmatkakyselyitä tai liikematkojen osalta voidaan kysellä niitä, mitä ajoneuvoja porukka käyttää esimerkiksi, kun haetaan kilometrikorvauksia sun muuta. Et saadaan sitä tietoa sitten vuosittain aina, että millä sitä laskentaa tehdään. Mutta sitten kyselyn muodostamisesta pikkusen, niin yleisesti ottaen kannattaa minimoida. Ei kannata tehdä hirveän laajaa, koska sitten aina vastausprosentti laskee. Niin saadaan niin kuin vaan tämmöinen työntekijän työmatkakyselykin, niin kannattaa keskittyä niihin oleellisiin asioihin, mitä te laskentaa tarvitte. Eli jos ajatellaan sitä työmatkaa, niin kuinka monta päivää viikossa käy keskimäärin toimistoa, kuinka pitkä se matka on ja millä kulkee. Jos se on oma auto, niin silloin se, mikä käyttövoima siinä autossa on, mikä ajoneuvoluokka tai minkä koko luokan auto se on, niin saadaan jo hyvä laskelma aikaiseksi. Sitten tärkeä asia, jäljitettävyys, eli dokumentoikaa hyvin pitkälti kaikki se datankeruu, laskenta sun muut. Me käytetään hyvin paljon tämmöistä audit trail-mallia, eli CSRD-vaatimus on nykypäivänä tietynlaista audit trailista, mutta vaikka ei kuuluisi siihen piiriinkään, niin sen laskennan uskottavuuden takia kannattaa kerätä se, eli mistä data on peräisin, kuka sen on kerännyt, mitä laskentamenetelmää siinä on käytetty, mitä päästökerrointa on käytetty, kuka sen laskennan on tehnyt, ja jos siinä on jouduttu jälkikäteen tehnyt muutoksia, niin kaikki muutokset on hyvä kirjata myös ylös. Käytännön toteutuksena voi olla Exceli, ihan vaan yleisesti ottaen kaikki dokumentit ja data kannattaa kerätä omiin kansioihinsa, missä voi olla vaikka scopeittain lajiteltu, niin on helpompi seurata sitten. Auttaa myös todella paljon sitä tulevien vuosien toteutusta, ettei tarvitse lähteä, on vertailudata olemassa ja pystyy myös sieltä katsoa, että mistä se on viimeksi haettu, niin helpottaa sitten seuraavana vuonna taas sitä datan keruuta. Viestimisestä vähän sen, eli yleisesti ottaen, mitä pitää muistaa viestinnässä, niin se uskottavuus pitää rakentaa, eli läpinäkyvyys, siihen tulee juurikin tämä edellinen kalvo, eli dokumentointi, jäljitettävyys vaikuttaa siihen hyvin paljon, että kannattaa olla läpinäkyvä siitä, miten on laskettu, mitä oletuksia on tehty, myönnetään ne epävarmuudet, näytetään ne kehitykset ajan myötä ja vältetään sitä viherpesua, eli ei liioitella tuloksia tai piilotella ongelmia.
Eli ihan avoimesti kannattaa puhua siitä, että huomattiin, että meillä on päästöt korkeat tämmöisellä hommalla ja sitten vaikka jotain toimenpiteitä, mitä sen suhteen halutaan tehdä. Mutta että se olisi uskottavaa, niin se pitää olla hyvin avointa, että pelkkä tulos ei oikein anna semmoista niin kuin uskottavaa kuvaa siitä laskennasta eikä siitä teidän toiminnasta. Ja kannattaa aina aloittaa kokonaiskuvasta, käyttää vertailukohtia ja kertoa niistä konkreettisista toimista. Sitten myöskin, että mitä aiotte tehdä sen homman parantamiseksi. Sitten nopeasti vielä aika vähän vierähtää, niin täytyy käydä nopeasti nämä läpi, mutta dataa voidaan myös automatisoida tai prosesseja voidaan automatisoida, eli sitä manuaalista työtä pystytään kyllä vähentämään ja sitä perinteistä copy-paste-mallia. Ja mitä kaikkea voidaan automatisoida erilaisilla tämmöisillä low-code-malleilla tai ihan koodimalleilla tai tämmöisellä ohjelmistorobotiikalla, niin datan keräämistä erilaisten API-yhteyksien kautta, matkalaskujen käsittelyn kautta ynnä muuta. Laskentaprosessia voidaan automatisoida hyvin monellakin eri tapaa. Laadun varmistusta ja itse raportointia pystytään automatisoimaan hyvinkin paljon. Myös sitä erilaista luokittelua niissä datassa, eli just jos siellä on paljon tuotteita vaikka siellä ostetuissa, niin pystytään automatisoimaan, että mitä kaikkea tai mitkä luokkiin ne kuuluu, joka helpottaa sitä laskentaa datan keruuta tulevina vuosina. Mutta sitten vielä astetta pitemmälle voidaan mennä nykypäivänä tekoälyn kanssa, mitä mekin tässä kehitetään, että plaanilla hyvin paljon nykypäivänä, niin ihan sitä automaattista datan käsittelyä, että saadaan muutettua PDF-laskut strukturoituun Excel-datamuotoon tai toimittajien tunnistusta ja kategorisointia ja päästökertoimien automaattista hakua ja laskentamenetelmien optimointia ynnä muuta. Ja laskennan optimointia. Ja sitten myöskin näitä estimaatioita ajatellen sen puuttuvan datan täydentämistä pystytään käyttämään tekoälyä hyvin paljon hyödyksi. Ja käytännön hyöty, mitä siitä tulee, on se, että sillä säästetään aikaa sitten reippaasti jo, eli pystytään nopeuttamaan sitä koko prosessia, sitä tiedonkeruuta ja muuta hyvinkin paljon näillä toimilla. Lyhyesti vielä on myös olemassa hyvin paljon tämmöisiä sustainability manager niin kuin alustapalveluita, jossa pystytään hallitsemaan sitä vastuullisuusdataa vähän sitten helpommin. Ja Etteplan on esimerkiksi yhteistyössä Position Greenin kanssa, koska me ei tuoteta alustapalveluita, SaaS-palveluita varsinaisesti, niin ollaan valikoitu kumppani, kenen kanssa me toimitaan. Ja he ovat esimerkiksi, Position Green on sen tyyppinen, että heillä pystyy hoitamaan sekä tämän raportoinnin erilaiset viitekehykset vastuullisuusraportoinnista, että sitten sitä GHG-laskentaa myöskin. Ja siellä sitten pystytään tavallaan just automatisoimaan tiettyjä prosesseja, kautta saadaan se niille, kellä on CSRD-vaatimus, niin se audit traili niin sanotusti taatusti, eli ei tarvitse sitten erikseen miettiä, missä mitäkin säilytetään, vaan kaikki on siellä yhden softan alla sitten. Auditointiprosessissa pystyy antaa sitten taas auditoijalle sinne niin kuin pääsy suorille. Hyvä, kiitoksia. Ja nyt voi käydä, jos sinne on kysymyksiä tullut, niin läpi ja toki voi jälkikäteenkin lähetellä kysymyksiä, olla yhteydessä, jos haluaa niin kuin tarkemmin näistä tietää, että on aihe, mistä voisi puhua tuntikausia, mutta nyt koitettiin tiivistää 20 minuuttia. Kiitos Kari. Ja tänne on tullutkin pari kysymystä ja otetaan näihin nopeat vastaukset. Mutta eka kysymys koskee tämmöisiä niin kuin hankintoja, että kuinka tarkasti pitää lukuja kerätä pienistäkin hankinnoista ja epäilyksenä, että voi käydä työläksi, jos pitää kerätä näistä kaikista tiedot. Niin mitä sä tähän neuvoksi antaisit? No kyllä mä sanoisin, että juurikin tämä, eli se datan käsittely, että jos te hankintoja jossain pidätte kirjaa kuitenkin siitä, niin se kannattaa vaan rakentaa teidän data sille pohjalle, että se on helppo sitten esimerkiksi luokitella tulevaisuudessa niin, että saadaan se kaikki huomioon. Eli kyllä me yleisesti ottaen, kun me laskenta tehdään asiakkaalle, niin käydään se koko osto, koko myyntidata läpi. Ja me sitten ollaan tehty niitä luokitteluja välillä, ja rakennettu asiakkaillekin myös niitä valmiita luokitteluja sinne omaan dataan, eli sitten jatkoa ajatellen helpottamaan sitä, eli saadaan sinne se tavallaan sinne omaan järjestelmään, omaan rekisterin sieltä ulos tuotettavaan dataan suoraan luokittelu, että mitä niin kuin laskentakategorioittain se sitten menee se
data. Mutta esimerkkinä on semmoisia, että elintarvikealan toimijoille niin me ollaan laskettu yli 400 000 riviä elintarvikeostoja per vuosi. Että kyllä ne voi olla laajojakin ja työläitä, mutta sitten taas se, että tässä tulee just kyse siitä datan jalostamisesta, automatisoinnista sun muusta, millä pystytään se prosessi helpottaa niin, että se laskenta saadaan kattamaan se koko hankintapuoli. Hyvä. Sitten kysymystä, onko toimistotyötä tekevällä ja pelkästään digidataa tuottavalla firmalla käytännössä millään muulla merkitystä hiilijalanjälkeen kuin lentomatkoilla? Että onko se 99%, tuleeko se sieltä? No ei, monesti tämmöisellä niin kuin toimistoalan yrityksellä niin yleensä päästöt tulee itse asiassa joka tapauksessa ostetuista palveluista, ostetuista tuotteista, eli kaikki IT-palvelut, mitä ostetaan sun muuta, niin niistä kertyy päästöjä hyvinkin paljon, eli se ostetut tuotteet, palvelut on myös esimerkiksi Etteplan, joka on konsulttialan yritys, niin meillä se on suurin kategoria selvästi se ostetut tuotteet, palvelut. Sitten toisena tulee tietysti nämä työntekijöiden työmatkat, jos puhutaan pienestä yksin yrittävästä, niin sitten tulee tietysti se kaikki oma liikkuminen mukaan siihen, ja se oma pää, eli se oma toimisto, miten sen energian käyttö sun muuta, eli se Scope 2 voi olla iso tekijä siinä kohtaa. Hyvä. Ja vielä yksi nopea vastaus. Mikä käsitys on, että käyttääkö PK-yritykset tähän laskentaan yleensä ulkopuolista konsulttia vai tekevätkö itse? Ja paljonko tähän laskentaan menee arviolta aikaa, jos sen tekee itse? Puhutaan nyt Scope 1-3 laskennasta. Tosi vaikea arvioida. Siis sanotaan näin, että pienemmät firmat, niin jos itse tekee, kannattaa varata tiedonkeruun kaiken kanssa 30-40 tuntia. Jos on vähänkin enemmän oikeasti sitä dataa, mitä pitää kerätä ja käsitellä, on työntekijöitä ja on liiketoimintaa muualla, niin sitten voi varata kyllä äkkiä 100-200 tuntia siihen vuosittaiseen laskentaan. Mutta vaihtelee. Siihen on olemassa kaiken näköisiä softia sun muita, mitkä helpottaa sitä tekemistä, mutta nekään ei tee hullua hurskaammaksi niin kuin kerrasta. Että se ei ole, semmoista ei vielä ole kukaan kehittänyt, mikä olisi niin sanotusti kaikki voima, ratkaisisi kaikki ongelmat. Ja ensimmäisellä kerralla se vie yleensä enemmän aikaa kuin sitten seuraavalla. Kyllä just näin. Se eka on se haastavin. Sitten kun se on kerran tehnyt niin, ja dokumentoi sen oman prosessin hyvin, niin se on seuraavana vuosina huomattavasti nopeampaa. Hyvä. Kiitos Kari näistä vastauksista ja annetaan nyt puheenvuoro Lassille ja Lassi avaa tätä hiilijalanjälkilaskentaa ja datan hallintaa tuotetasolla. Ole hyvä, Lassi. Kiitoksia. Ja olen tosiaan Lassi Leinonen ja olen projektipäällikkönä samassa tiimissä käytännössä Karin kanssa, mutta enemmän täällä elinkaariarvioinnin ja tuotelaskennan puolella. Ja se onkin sitten mun oma näkökulma tähän on tämä tuotteen hiilijalanjälkilaskelma. Eli yksinkertaisesti keskitytään siihen yhden tuotteen hiilijalanjälkeen, että ei lasketa yrityskokonaisuutta. Ja yrityksellä tuo GHG-protokolla on aika hallitseva ohjeistus siinä laskennassa, mutta tavallaan ikävä kyllä tuotteiden puolella niitä erinäköisiä vaihtoehtoja on aika paljon ja niitä käytetään aika moninaisesti eri tarkoituksiin. Ja tässä ehkä se, mitä sillä hiilijalanjälkituloksella halutaan tehdä, niin se käyttötarkoitus määrittääkin sen käytettävän ohjeistuksen. Että meneekö se vaikka business-to-business myyntiin vai kuluttajaviestintään. Tässä ihan nyt lähiviikkoina iso standardoimisjärjestö ja GHG-protokolla kyllä julkaisi tämmöisen yhteistyön, että tavoitteena on globaalisti ratkaista tämä hiilijalanjälkilaskennan ohjeistuksen yhdenmukaisuus. Niin innolla odotetaan, että minkälaista tulosta siitä sitten tulee. Ja tuotteessa ehkä yksi tämmöinen näkökulma on, että se on vähän helpommin hahmotettava kuluttaja-asiakkaille tai yrityksillekin kuin tämmöinen yrityksen laaja hiilijalanjälki ja mistä se koostuu. Ja asiakkaat sitten pyrkiikin vertailemaan tuotteita hiilijalanjäljen perusteella, mikä on ihan ehkä osittain tavoitteenakin siinä, että tietoa julkaistaan. Ja tätä varten on sitten luotu vielä näiden yleisten ohjeiden lisäksi tällaisia tuoteryhmäsääntöjä, englanniksi Product Category Rules, jotka antaa sitten vielä tarkempia tuoteryhmäkohtaisia laskentaohjeita, mitkä sitten ikävä kyllä voi vähän vielä tehdä haastavampaa siitä laskennasta, ja ne olisi hyvä sitten tunnistaa, mutta näissä kyllä asiantuntijat mielellään auttaa löytämään ne oikeat ohjeet. Ja tuossa nyt on nostettukin esiin sitä, mikä siinä voi monimutkaista asian tämmöinen toiminnallinen yksikkökäsite
verrattuna sitten ilmoitettuun yksikköön, jossa ilmoitettu yksikkö yksinkertaisesti olisi vaikka teidän se yksi tuote, on se sitten valaisin tai matto. Ja toiminnallinen yksikkö sitten voi olla vaikka valaisimen tapauksessa, että tuotetaankin tietty valoteho vaikka 3000 tunnin ajan, ja sitten tähän skaalataan niitä tuloksia, niin se haastaa tätä laskentaa jollain tavalla. Mutta hopeareunuksena niin näistä moninaisista ohjeistuksista huolimatta se tieto, mitä yrityksen pitää kerätä omasta tuotteestaan, niin on aina pääosin samanlaista, lähes samaa dataa. Eli voi hyvin lähteä jo valmistelemaan sitä omaa tiedonkeruuta ja työtä sen laskennan taustalle, vaikka ei vielä täysin tietäisi, millä ohjeistuksella lähtee sitä laskentaa toteuttamaan. Ja tässä esityksen aikana, kun käydään läpi näitä tarvittavia tietoja ja mitä haasteita niihin liittyy, niin kannattaa miettiä, että jos niitä tuotteita on portfoliossa satoja tai tuhansia, niin kannattaa sitä tiedonkeruuta vähän kehittää pidemmälle automatisoiduksi sisäisissä järjestelmissä ja prosesseissa, että yhdelle tuotteelle helposti kaivaa tiedot vaikka mistä paperikansioista, mutta sitten kun niitä on 1000, niin se ei enää sisäiset resurssit siihen riitäkään. Ja organisaatiolaskennassa oli ne scopit ja kategoriat, mihin se jaotellaan, niin tuotteilla usein puhutaan elinkaaresta. Myös GHG-protokollan tuotelaskenta niin palaa tähän elinkaareen. Ja tässä on esitettynä nyt paljon yksityiskohtia, mutta lähtökohtaisesti kun puhutaan tuotteen hiilijalanjäljestä, niin se kattaa kehdosta hautaan koko hiilijalanjäljen, jolloin siinä lähdetään siitä, että ne raaka-aineet jostain maasta nostetaan ja ne jalostetaan siitä sitten materiaaleiksi, komponenteiksi. Ja sen jälkeen niitä kuljetetaan sitten tämän selvityksen tekijän toimipisteelle, missä se tuote sitten lopulta valmistetaan. Ja tästä sitten menee eteenpäin vielä käyttäjille, missä sitä käytetään ja lopulta se poistetaan käytöstä kierrätystoimin. Ja tämä on sitten tämä kehdosta hautaan, eli jos puhutaan vaikka mineraaleista, niin maasta takaisin maahan tai uusiokäyttöön. Ja kansainväliset standardit ja EU-lainsäädäntö kannustaa aika vahvasti tämän koko elinkaaren kattamiseen. Esimerkiksi EU:n akkuasetus vaatii, että pitää kaikki nämä vaiheet laskea ja ilmoittaa se hiilijalanjälki. Mutta joissain tilanteissa tämä kehdosta portille, eli se selvitys lopetaankin siihen, että se tuote on valmiina lähtemään asiakkaiden portille, niin voi olla hyödyllinen, kun esimerkiksi sitä käytetään osana muita tuotteita, eli tässä business-to-business myynnissä, niin silloin sille saadaan tämä päästökerroin määritettyä tällä kehdosta portille rajauksella. Ja tässä on nyt vähän esimerkkituloksia täysin kuvitteelliselle puupohjaiselle tuotteelle, mikä ehkä näyttää vähän tarkemmin sitä, että miksi se rajaus on tärkeä. Että joissain ohjeistuksissa, tässä on nyt 3 eri ohjeistuksella ja 2 eri rajauksella nämä tulokset ilmoitettu, niin ei tarvitse tänään kaikkien tietää näistä niin tarkasti, mutta ehkä lähtökohtana se, että joillain ohjeistuksilla kehdosta portille niin sitoutunut hiili, biogeeninen, niin huomioidaan negatiivisena päästönä ja sitten se kokonaisyhteistulos voi mennä negatiiviseksi. Ja tätähän moni voisi erehtyä äkkiseltään luulemaan, että se on sitten hiilinegatiivinen tuote ja sen käyttö parantaa maailmaa, mutta ikävä kyllä kun sitten katsotaan koko elinkaari ja se tuote päätyy jätteeksi, niin se sitoutunut hiili vapautuu ja sinne jääkin sitten jäljelle nämä fossiiliset päästöt, lentoliikenteen mahdolliset päästöt ja sitten maankäytöstä johtuvat positiiviset. Niin tämän takia varsinkin kuluttajille kannattaa viestiä koko hiilijalanjäljestä ja myös sisäisesti kannattaa tunnistaa, että se ei jää negatiiviseksi välttämättä siinä portilla, vaikka jotkut tulokset niin näyttää. Mutta niin kuin Karin esityksessä selvisi, niin tarvitaan näitä aktiivisuustietoja ja päästökertoimia, että saadaan hiilijalanjälki tai päästö laskettua tietylle vaiheelle. Ja tänään käydään vähän kummastakin näitä haasteita tietyissä elinkaaren vaiheessa, että kummassakin voi niitä haasteita olla, että niitä täytyy täsmätä, eli on oikea päästökertoin oikealle tiedolle ja että ne vielä on samassa yksikössä, niin kuin tässä esimerkissä on nyt kilogrammaa hiilidioksidiekvivalenttia per kilogramma, niin silloin se pitää käyttää kilolle terästä, eikä voi käyttää 4 teräslevyä sitä kerrointa. Sitten hypätään ensimmäiseen elinkaaren vaiheeseen, eli tähän raaka-aineiden ja komponenttien tuotantoon.
missä kun yritys omaa tuotettaan lähtee laskentaa tekemään, niin perustieto, mitä tarvitaan, on selkeä listaus sen tuotteen raaka-aineista ja sitten sen pakkauksesta myös. Eli täytyy sen verran tuntea oma tuotteensa, että mitä siihen tarvitaan, kun se tuotetaan. Oikealla minulla on tässä esimerkkejä. On ylhäällä tämmöinen vähän huonompi lista näistä tarvittavista komponenteista ja alla sitten vähän parempi. Eli Karikin mainitsi, että se massatieto on yleensä paras. Ja sama se pätee tässä, että ne päästökertoimet on yleensä massalle. Niin jos on yksi kappale vaikka piirilevyä, printed circuit board, niin se ei hirveästi kerro, mitä se on syönyt. Vaan sitten jos se jaotellaan tarkemmin komponentteihin ja niille saadaan massat, niin sitten se voidaan laskea. On myös piirilevyllä sellaisenaan päästökertoimia olemassa, mutta sillekin tarvitaan sitten joko massatieto tai sitten esimerkiksi kuinka monta kerrosta ja pinta-ala, että vähän spesifimpää tietoa. Ja yleisiä haasteita sitten on juuri tämä, että ne massatiedot tai muut spesifit tiedot, mille löytyy päästökerroin, ei ehkä ole olemassa. Ja sitten se teknisen dokumentaation läpikäyminen siinä vaiheessa, kun lähdetään tekemään, niin vie aika paljon resursseja. Et pahimmassa tapauksessa näitä tuotteita puretaan ja ruvetaan punnaamaan siellä toimistolla. Ja se ei oikein toimi sitten, kun tuotteita on 100 ja tulokset tarvitsisi kvartaalin päästä. Ja sitten tiettyjä päästöjen näkökulmasta tärkeitä tietoja ei välttämättä asiakkaalta tai toimittajalta saada. Eli jos teillä vaikka on tietty teräsosa, niin siihen voi vaikuttaa aika merkittävästi, että onko se kierrätettyä vai eikö ole kierrätettyä. Että on tavallaan osa tätä aktiivisuustietoa, että mikä on kierrätysosuus tai bio-osuus muovissa. Että voi käyttää pelkkää tietoa, että se on terästä, mutta se ei ole vielä kauhean tarkka. Et esimerkkinä voi heittää, että alumiiniosalle, riippuen onko se kierrätetty vai ei, niin voi olla 10-kertainen ero sitten päästökertoimessa, mitä siihen pitäisi soveltaa. Niin niitä tietoja kannattaa myös kerätä. Ja siinä ratkaisuna onkin, että näihin teidän sisäisiin järjestelmiin luodaan ajoissa mahdollisuus viedä näitä ominaisuustietoja sinne riveille. Että jos teillä on se tuotteen komponenttilistaus jossain, niin viedään sinne paikka sille massalle ja mahdollisesti kierrätysosuudelle. Ja kuten Karikin mainitsi, niin vaikka toimittajalle ja toimitusetäisyydelle. Niin sitten kun lähdetään laskentaa tekemään, niin saa sieltä ajettua raporttina nopeasti ulos. Ja sitten jos teillä on isoja toimittajia teidän pääraaka-aineille, niin kannattaa kysyä ajoissa tai parhaassa tapauksessa jopa laittaa sopimuksen, että sieltä saadaan tieto siitä, että onko se kierrätettyä tai jopa sitten päästökertoimia. Ja näillekin tarvittaisiin sitten paikat, että mihin ne tallennetaan nämä tiedot vaikka kierrätysosuuksista eri toimittajien materiaalivirroille. Sitten näihin raaka-aineiden komponentteihin niin se päästötieto on myös merkittävä tekijä. Ja tässä samalla kuin Karin esityksessä, niin se primääritieto olisi se paras. Eli kysytään sieltä toimittajilta, ovatko he tehneet omaa hiilijalanjälkilaskentaa, että sillä olisi jo tiedossa näitä lukuja. Mutta haasteena on, että yleensä näitä ei ole laskettu, niin sitten se tieto pitää kaivaa sekundäärilähteistä, tietokannoista ja kirjallisuudesta. Ja niistä löytyykin paljon laadukasta tietoa, mutta se on yleensä enemmän tai vähemmän yleislaatuista, että esimerkiksi eurooppalaista keskiarvoista materiaalia, tai sitten ei siellä oikeita valmistusvaiheita, että jos on pelkkä teräslevy, niin se ei välttämättä vastaa sitten leikattua ja muotoon taiteltua tuotetta, ja näissä sitten pitäisi lisätä lisävaiheita. Ja kaikki materiaalituotteet ei tietenkään ole myös saatavilla tietokannoissa, koko ajan luodaan uusia, esimerkiksi polymeerejä, joille ei sitten päästö ole vielä olemassa. Niin ratkaisu on tosiaan kysyä niitä primääritietoja toimittajilta, ja jos ei sitten ole tätä tietoa saatavilla, niin voi myös kysyä oleellisimpia heidän inventaariotietoja, eli vaikka mistä se raaka-aine heille tulee, mitä he sitten jatkojalostavat, sitten näitä ominaisuuksia, kierrätysosuutta, bio, tai sitten voi myös kysyä, aika harvoin saa, että paljon vaatii energiaa se tuotteen tai raaka-aineen jalostus siihen teidän tuotteeksi tai komponentiksi, mitä käytätte. Mutta niitä voi kysyä, ne voi tehdä omat approksimaation sitten tarkemmin.
Ja sitten viime kädessä, jos mitään tietoa ei saada ja tietokannoistakaan ei löydy, niin asiantuntijana esimerkiksi Etteplanning konsultit voi luoda näitä approksimaatioita päästökertoimille perustuen erinäköisiin tieteellisiin menetelmiin, missä vaikka kemikaalituotannossa käydään sen eksotermiat läpi ja tarvittavat raaka-aineet ja etsitään niille päästökertoimet. Tässä vaiheessa on sitten kuljetus seuraavana. Se on yleensä suht yksinkertainen, kun puhutaan yhdestä tuotteesta. Ja tässä samassa nyt käsitellään sitten kuljetukset niille raaka-aineille, komponenteille tehdä valmistuspaikkaan, kuten myös sitten valmistuksen jälkeen sinne asiakkaalle silloin valmis tuote, kun kuljetetaan. Niin minimitieto, mitä tarvitaan, on kuljetusetäisyydet per materiaali tai tuote ja käytetty kuljetuskalusto. Periaatteessa riittää myös pelkkä toimittajan nimi ja siitä voidaan sitten tehdä arvioita, että missä niillä toimipisteitä on ja laskea sieltä. Täällä oikeassa alareunassa on sitten vähän laajemmin, minkälaista tietoa voidaan käyttää, jos halutaan tehdä tarkkaa laskentaa. Eli esimerkiksi jos tiedetään, minkä kokoisella rekalla se kulkee, mitä polttoainetta käytetään, onko se kuinka täynnä se rekka, kun se kulkee, niin voidaan sitten siitä tietty päästöosuus allokoida sille teidän kuljetettavalle materiaalille. Päästöluokat ja sitten tietty kuljetusetäisyydet. Haasteita näissä kuljetuksissa voi kuitenkin tulla vastaan, vaikka yleensä se aika mutkattomasti menee. Eli jos vaikka samalle tavaralle on useita toimittajia tai sitten teillä on useita asiakkaita, kenelle sama tuote lähtee, niin miten nämä määritetään nämä käytettävät etäisyydet. Tai sitten jos on tarpeeksi pitkiä toimitusketjuja takanapäin, niin siellä ei ehkä ole näkyvyyttä kuin siihen viimeisimpään. Eli tiedetään, että vaikka eurooppalaisesta varastosta tulee, mutta mistä se sinne päätyy, missä se valmistetaan, niin tätä ei tiedetä. Kuljetustapa aika usein nykyisin ei ole tiedossa koko ketjulle. Eli tiedetään ehkä, että se saapuu laitokselle rekalla, mutta jos se lähtee jostain Aasiasta, niin tuleeko se laivalla vai lentokoneella välissä, niin ei ole välttämättä selvää. Ja jakeluskenaarion päättäminen on myös sitten tuonne valmistuksen jälkeen, eli huomioidaanko globaali näkökulma, tietty asiakas vai juuri se markkina, mihin todennäköisesti tuloksia käytetään. Ja ratkaisuna näissä useissa toimittajissa on, että keskiarvoistetaan painotettu keskiarvo esimerkiksi, jos on tarpeeksi tietoa, että 10% tulee yhdeltä ja 90% toiselta, niin painotetaan ne, lasketaan tämmöinen keskiarvoinen. Tai sitten voidaan valita vain se merkittävin toimittaja, jos vaikka on pisin matka, niin silloin ei ainakaan vähätellä sitä kuljetuspäästöä. Sitten siihen, että toimitusketjut on pitkiä, niin voi totta kai kysyä toimittajilta, että mistä se heidän toimittama materiaalinsa tulee, missä se valmistetaan, niin saisi siihen jonkinlaisen ratkaisun. Mutta jos ei näitä tietoja ole, toimitusketjuista, kuljetustavasta, mistä vaan, niin Etteplan tai muut konsultit voi luoda siihen uskottavia skenaarioita, eli on jonkun verran kokemusta kertynyt, miten tavara yleensä kulkee, erinäköinen tavara, tuleeko laivarahtina vai lentokoneella, ja minkä kokoista kalustoa käytetään. Mutta tämän lisäksi on olemassa myös tällaisia esimerkiksi EU:n Product Environmental Footprint Category Rules-ohjeistus, missä on oletusetäisyyksiä, kuljetusmuotoja, ja niitäkin voi käyttää. Sitten tuotteen valmistaminen itsessään, eli se on se, mitä sitten tapahtuu teidän toimipisteessänne, jos olette tekemässä omalle tuotteelle. Ja se sisältää sitten aika moninaisia virtoja. Ja tiiviisti onkin sanottu, että mitä tietoa tarvitaan, niin kaikki tuotteen valmistajien tarvittava energiamateriaalia, syntyvät jätteet. Yleensä nämä on aika hyvin saatavilla, joko on tehty organisaatiolaskentaa tai muuta vuosiraportointia. Niin tiedetään, että yhdellä toimipaikalla menee tämän verran tavaraa tähän valmistamiseen. Ja sitten tuossa onkin se vaikein kohta, toi per tutkittava tuote, eli kaikki energia, lisäaineet, jätevedet, niin pitäisi pystyä allokoimaan sille yhdelle tuotteelle, mitä tutkitaan. Ja se on usein se haaste sitten, mikä tulee vastaan. Ja toinen haaste nykymaailmassa voi olla se, että jos tuotanto on ulkoistettu sopimusvalmistajalle, niin sieltä ei saada ehkä mitään tietoa. Ja ratkaisuna näihin sitten on
vähän pidemmän kaavan ratkaisuna lisätään mittarointi sinne, eli jos tuotetaan montaa tuotetta samalla tehtaalla, niin laitetaan tuotantolinjakohtaiset mittaukset, saadaan energia suoraan tuotantolinjalta ulos, niin tiedetään sitten tarkkaan, mutta tähän ei yleensä ole rahaa tai mahdollisuuksia. Niin silloin me mennään allokointiin, joka on elinkaariarvioinnin tämmöinen termi ja menetelmä, eli tuossa on esimerkkinä massa, rahallinen arvo ja allokointimenetelminä, niin massa-allokointi esimerkiksi tarkoittaa, että jos tiedetään kaikki käytetty sähkölämpölaitoksella, niin tarvitsee tietää myös kaikki ulos viety valmis tuote massana ja sitten sen tutkittavan tuotteen massa. Niin näiden avulla saadaan sitten kohdennettua vuoden kulutuksista ja kaikkien tuotteiden valmistukselle yhdelle tuotteelle se tarvittava osuus. Ja siksi kannattaakin kerätä tuotantolaitoksilta laajat ja lähteistetyt tiedot, niin sitten tämä allokointi helpottuu, kun sitä lähdetään tekemään. Ja sitten jos päädytään siihen tilanteeseen, että meillä ei ole mitään tietoa siitä, eli meillä on sopimusvalmistaja ja he eivät suostu kertomaan, mitä siellä laitoksella tapahtuu, niin myös valmistukselle löytyy sekundääridataa jonkun verran, eli tietokannoista löytyy, mitä jokin valmistus yleensä tarvitsee energiaa ja mitä tulee häviötä, mutta se on aika epätarkkaa, aika konservatiivista ja ei kovin suositeltavaa oman toiminnan osalta, että ei tiedetä, mitä tapahtuu. Niin kannattaa ehkä pyrkiä siihen, että jos näitä sopimusvalmistajia lähdetään hankkimaan, niin laitetaan sinne sopimuksiin vaatimus, että pitää saada tietää päästölaskentaan tarvittavia tietoja, niin taataan se, että ei ole sitten sormi suussa, kun päästölaskentaa tehdään ja ei saadakaan mitään tietoa. Sitten me hypätään tässä nyt tosiaan se tuotteen kuljetus asiakkaalle käytiin nopeasti läpi tuossa aiemmin ja asennusvaihe voisi olla myös tässä välissä, jos tarvitaan jotain lisätarvikkeita, vaikka jotain pultteja, että kiinnitetään seinään sitä tuotetta, mikä vaan, niin ne jätetään nyt välistä, mutta ehkä korvan taakse, että sellainenkin kannattaa huomioida, kun tätä lähtee suunnittelemaan. Mutta tuotteen käyttövaihe on varsinkin sitten elektroniikalle erittäin tärkeä, mutta myös usein monelle muulle tuoteryhmälle. Ja siinä tarvitaankin sitten sähkönkulutus on tuossa nyt merkittynä, mutta myös jos se tuote käyttää vettä tai muita käyttöhyödykkeitä, niin ne on oleellista ottaa mukaan. Yleensä vaikka vedellä ei ole kovin isoa hiilijalanjälkeä siinä kulutuksessa, mutta sähköllä taas voi olla. Ja käyttöön sisältyy myös kunnossapito, eli jos on paljon vaihdettavia osia, niin kannattaa huomioida kunnossapito-ohjelma. Ja yleinen haaste sitten varsinkin sähkön kulutuksessa on, että miten se asiakas sitten sitä tuotetta käyttää. Eli käyttöprofiili pitäisi olla määritetty, jotta pystytään laskemaan se sähkön energian kulutus siinä käyttövaiheessa. Ja samoin se käyttöjen määrittäminen voi olla haastavaa joskus. Usein tuotteet toimii todella pitkään, mutta mikä sitten on se keskimääräinen, niin on vaikeampi päättää. Ja tätä varten onkin tehty noita tuoteryhmäsääntöjä, mitkä mainitsin alussa, ja tietty on myös kansainvälisiä standardeja energiatehokkuuslaskentaan ja käyttövaiheen niin kuin energialaskentaan, energiatehokkuuteen, niin niistä se yleensä lähtee se ohjeistus liikkeelle. Ja joskus myös jotkut testauslaboratoriat voi tulla kyseeseen, että jos se ei ole laskettavissa se häviö, niin sitten sitä voi mitata. Ja jos ei näistä tuoteryhmäsäännöistä, kansainvälisistä standardeista löydy sitä tuotteen käyttöjän laskennallista määritelmää, mitä pitää käyttää, niin sitten pitäisi jollain tavalla pystyä määrittämään, että mikä se tekninen käyttöikä silloin, miten pitkään se tuote on ajateltu, että se kestää, tai kokeiltu, että se kestää, ja käyttää sitä sitten laskennan tukena. Yksi, mitä tässä ei nyt ole mainittu, on tietty se käyttövaiheen päästökerroin sille sähkölle, eli asiakashan käyttää tuotteita ympäri maailmaa, ja jollain on uusiutuvaa ja jollain ei, niin siihen ikävä kyllä ei ole kauhean hyvää ratkaisua, ei saada asiakkaat velvoitettua uusiutuvan sähkön käyttöön, mutta globaalit tai maakohtaiset keskiarvot yleensä toimii siinä hyvin. Tai sitten jos on spesifitapaus, niin suoraan asiakkaalta kysytään, että mitä sähköä käytät. Kun tuotetta on käytetty, niin se poistetaan käytöstä, jolloin se menee joko sitten kierrätykseen tai jätteeksi. Ja
Se kuulostaa ehkä haastavalta, mutta yleensä se tuotteen materiaalisisältö riittää lähtötietona siihen, että ainakin näin asiantuntijat pystyvät sitten määrittämään. Eli se lähtee siitä, että on maakohtaisia eurooppalaisia lainsäädäntöjä, miten jätteet pitää käsitellä, niin sitten ne materiaalit päätyy näihin oikeisiin paikkoihin. Se on se lähtökohta yleensä. Ja näihin löytyy myös sitten ohjeistuksia näistä tuoteryhmäsäännöistä välillä. Esimerkiksi elektroniikalla eurooppalaisessa standardissa tuoteryhmäsäännöissä niin on määritetty, että kuinka paljon teräksestä päätyy kierrätykseen ja kuinka paljon sitten päätyy kaatopaikalle. Ja sama muille materiaaleille, niin sieltä kautta pystyy sitten tekemään tämän, ainakin että miten se materiaali virtaa laskennan. Ja päästökertoimet löytyy yleensä tietokannoista tai kirjallisuuslähteistä. Sitten päästäänkin yhteenvetoon, eli tässä on nyt päähaasteet, mitä yleensä tulee vastaan koottuna. Eli raaka-aineissa komponenteissa niin osaluettelot voi olla puutteellisia, joten kannattaa niitä toiminnanohjausjärjestelmiä kehittää etupainotteisesti massat ja ominaisuudet mukaan. Yleensä helpompaa jatkuvatoimiselle tuotannolle prosessiteollisuudessa, että siellä yleensä mitataan hyvin tarkkaan, mitä menee sisään, mitä tulee ulos. Päästötiedoissa raaka-ainekomponenteille niin kannattaa pyytää niitä primääritietoja ennakoivasti. Siinä voi mennä pitkäänkin, että sieltä saadaan vastausta tai saadaan esimerkiksi neuvoteltua luottamuksellisuussopimuksista. Ja jos ei päästökerronta saada, niin kysykää kierrätysasteita, mistä raaka-aineet tulee, niin se auttaa tarkentamaan laskentaa. Ja loppukädessä sitten asiantuntijalta voi pyytää vähän apua, jos ei niitä päästökertoimia muuten löydy. Tuotteen valmistuksessa niin se virtojen allokointi tutkittavalle tuotteelle, niin siinä lähtökohta on se hyvä vuosiraportointi, sisäiset raportit, jota voidaan parantaa lisäämällä mittarointia, jos halutaan, mutta lopulta asiantuntija-apu-allokaation toteutukseen niin on semmoinen, millä pääsee nopeasti liikkeelle, eli miten se sähkö jaetaan vaikka yhdelle tuotteelle tai jätevirrat. Tuotteen käytössä niin se käyttövaiheen määrittely on hyvin tärkeää. Se ei ehkä niin tärkeää, jos tuote on sahatavara, niin silloin se ei ehkä ole niin iso osa, mutta jos käytetään sähköä ja muita, niin silloin kannattaa etukäteen määrittää tai selvittää, miten kilpailijat laskee, miten standardit määrää tai miten itse lasketaan sitten sisäisin ohjalla se sähkön kulutus vaikka. Ja tuoteportfolion hallinnasta vähän, eli niin kuin sanoin, yhdelle tuotteelle nämä tiedot voi kaivaa mekaanisella työllä, mutta isommalle määrälle resurssit ei siihen riitä. Niin tätä varten kannattaa laittaa järjestelmiin tiedot kuntoon ja luoda sinne ne raportit, millä saadaan tuotekohtaisesti tietoja ulos sopivalla tasolla. Ja sitten kun se on saatu aikaan, niin voisi myös mennä askeleen pidemmälle ja luoda sitten integraatioita jo päästölaskentaohjelmiin tämmöisillä BOM-import-työkaluilla, jotka sitten hyödyntää esimerkiksi tekoälytoimintoa, että ne tunnistaa aina, jos mainitaan, että materiaali on bolt, niin se tunnistaa, että se on teräspohjainen mutteri. Ja sillä päästään vähän nopeammin sitten. Yksinkertaiset tuotteille myös Excel-työkalut on mahdollisia, mutta nämä yleensä vaatii, että jonkinlainen lisenssi ostetaan siihen sekundääridataan myös sinne yrityksille itselleen. Tietty se on vaatimuksena myös noissa laskentaohjelmissa, että ne saadaan sujuvasti toimimaan. Vielä nopeasti viestinnästä. Eli hiilijalanjälki voi laskea omaan sisäisen tarkoitukseen, tuotekehitykseen, tai sitten niitä voi julkaista vain tällaisena objektiivisena tietona ilmastosuorituskyvystä. Ja tällä me suositaan, niin kuin Karki sanoi, niin mainitsemaan vähän sitä laskennan taustaa, että on selkeämpää, mitä siinä viestitään. Ja kehdollista portin rajauksella voi olla tarpeen viestiä yhden luvun sijasta useampia, ettei tule sitä väärinkäsitystä negatiivisesta. Ja oman tuotteen paremmuuden todistaminen on yleensä haastavampaa, tarvitaan tosi paljon lähtötietoa myös niistä vertailtavista tuotteista, joita kilpailijat ei ainakaan kovin helpolla anna, mutta tähänkin löytyy ratkaisuja, niin aika käy niin vähän, niin olkaa yhteydessä, niin löydetään ne. Ja kiteytettynä, että tiedonkeruu kannattaa aloittaa jo nyt, vaikkei laskennasta sääntöjä kaikkia tiedäkään, ja myös tähän tiedonkeruuseen voi pyytää vähän konsultaatioapua, jos siltä tuntuu.
sitten hypätään kysymyksiin. Kiitos Lassi. Meillä on kysymyksille hyvin vähän aikaa ja tänne pari tulikin ja oikeastaan ehkä toiseen vastasitkin, niin täällä kysytään, että jos kilpailija esittää tuotteen jalanjäljen miinusmerkkiseksi, niin pitäisikö heidänkin valita sama laskentasääntö, että saa miinusluvun, mutta tuossa jo juttelitkin, että kun huomioidaan se koko elinkaari, eli tehdään elinkaaren rajaus, niin miinusmerkkisiä lukuja ei tule. Mutta tämmöinen kysymys vielä, johon toivotaan nopeata vastausta, niin miten kyberkomponentit, kuten ohjelmistot, softat, otetaan huomioon laskennassa? Saatko ihan muutamalla sanalla ja sitten otetaan loppusanat vielä? Muutamalla sanalla niin hyvin vähän niitä huomioidaan. Eli niiden laskenta on aika harvinaista vielä ja haastavaa, mutta siihen on myös tutkimuskirjallisuutta kyllä taustalla, niin voidaan lähteä selvittämään. Hyvä, kiitos. Me ollaan webinaarin päätöksessä. Kiitokset kaikille osallistumisesta. Me lähetetään tämän webinaarin jälkeen palautekysely teidän sähköposteihin, johon voitte lähettää myös kirjallista palautetta. Ja autamme mielellämme hiilijalanjälkilaskennassa ja siihen liittyvässä tehokkaassa tiedonkeruussa, mutta myös muissa ympäristövastuullisuuden teemoissa. Ja vielä tiedoksi, että me olemme tässä syksyn aikana järjestämässä webinaarit kehittämistämme VSME-raportoinnin ja toimittajatyökaluista. Ja näistä webinaareista saatte pian myös lisätietoa. Kiitokset kovasti ja mukavaa iltapäivän jatkoa. Hei vaan!